kuulin jo nuorena sanonnan, että kitaraa soittamalla saa tyttöjä. Minun mielestä tämä on vähän arvelluttava sanonta, mutta koska mä olen epätoivoinen tällä hetkellä, niin olen päättänyt kokeilla. Tosin mulla ei ole kyllä täällä kuin yksi vaan. Ja en mä kyllä kovin hyvin osaa soittaa. Jos se riittää, että mä pidän sitä tässä vieressä. Hei, minä olen tosiaan Tiina Väkeväinen. Ja viime aikoina on tullut pohdittua sitä, että elämässä tulee tehtyä vääriä valintoja. Niin siis tämä ei ole väärä valinta. Tämä oli kutsu makuuhytin yläpetille ja sinä yönä toisin kuin VR, niin mun aviomies ei tullut myöhässä. Joo, mä tosiaan asustan täällä Torniossa ja helleaaltoja ei ole juurikaan näkynyt. Mutta pari vuotta sitten oli aika iso pakolaisaalto. Ja siinä missä torniolaiset ei ole omaa itsensä nostamisessa onnistunut muutama vuosisataa, niin pari päivää turvapaikaa hakijoita, niin Tornio oli Suomen kartalla. No, multahan tietysti kaverit kyseli, että miltä se nyt näyttää se Tornio siellä, että miltä se näyttää ne pakolaiset ja turvapaikanhakijat, että näkyykö ne siellä katukuvassa. Minähän vastasin, että totta kai ne näkyy, että aamulla heti kun heräät niin, ja aukaiset ikkunaverhot, niin siellä hyppelehtii pari turvapaikanhakijaa takapihalla. Ja postilaatikolla kun käyt, niin sieltä kurkkaa yksi turvapaikanhakija. Ja kaupassa käydessä tarttuu pari turvapaikanhakijaa mukaan. Niin, ja muthan on tietysti raiskattu sekä meno- että paluumatkalla. Tosin menomatkalla ne oli kyllä ihan kantasuomalaisia. Pysäyttivät minut ja sanovat, että kuule pikkurouva, tässä olisi nyt tämmöinen raiskausoperaatio. Että ei me tätä mielellämme tehdä, mutta kun ne ulkolaiset tulee tänne ja raiskaa meidän naiset, niin me ollaan kerrankin ajateltu ehtiä ensin. Että pikkurouva on vaan hyvä ja menee tuonne pusikkoon pötkölle. Että ei me tätä mielellämme tehdä, mutta eipähän tule se ulkolainen kulli sitten niin isona yllätyksenä. Paluumatkalla ne oli sitten ne samat tyypit, ne tuli vastaan ja sanoi, että anteeksi pikkurouva, mutta ollaanko me sut jo raiskattu? Jos ollaan, niin sori, me tehtiin tää nyt ihan väärin. Että nehän joukolla raiskaa. Ja kun tää meidän joukko ei ollut vielä herännyt, mutta nyt se olisi tässä. Että josko pikkurouva on hyvä ja menee sinne pusikkoon uudelleen pötkölle. Että semmosia kauppareissuja Torniossa. Mutta jos nyt ettei tämä kitara jäisi nyt ihan kuitenkaan käyttämättä, niin tähän ajattelin videon loppuun niin soittaa teille vähän rockimpaa, että ei siitä olisi nyt tulossa. Ei passaa kovin leveä haara-asentoa ottaa, ettei vauva plumpsaha ulos. Mutta no niin, tästä lähtee. Niin no joo, kaikki ei välttämättä ymmärrä englantia, niin josko mä otan tämän vielä toisen kerran suomeksi, eli ACDC. Tiina Väkeväinen kiittää. Mä lähden nyt synnyttämään.